Tässä on Mickey Mau. SG. Ja hei, muutaman päivän päästä tärähtää nimittäin uudistunut Funky Elephant Festari M-baarissa ja Sirkuksessa. Tällä hetkellä ollaan etkoilemassa Kaapelilla, mestolla Jöda Rock ja Stepa, jotka on myös festeillä. Onks siellä Bill jotain sanottavaa? Joo, kyllä. Yeah. Kiinni jää. Joo, Stepa ja Are on mestoilla ja DJ Flip ainakin. Yeah, ja Jöda Rock Trio, älä valita palikka. Funky elegantti lyyli, funky elefantti tyyli, you know this shit. Jolla vielä mikki täällä takataskussa. Hei, kaverit, funksterit, tulkaa jammailee, chillailee, tsiikailee Sirkuksessa lauantaina. All right. Otetaan vielä uusi, otetaan vielä nyt.